Entinen ravihevonen. Toisen silmä aika villi. Se on ihan kauhea. Ei se nyt kauhean sillä onneksi sotkusen näköinen oo, mutta tosi turvon. Nyt piehtaroidaan sit, jos siinä seisoo. Mutta ei se siis... Ehkä sä oot fiksumpi, kun se Riikka kattoo sit. Vittu, sitä on voit piehtaroida. Eikä kato, kun mä rupean pyytää väistöä. Niin, mutta se on ihan sen näköinen just, että se keikkaa nurin siihen, että pyytele vaan väistöä. Minä en ymmärrä, niin mä alan nyt kierimään. Seuraavassa mä seiso sinne, jos alkaa pyörii ympyrää. Ei! Haluatko Jenna? Joo. Niin. On sillä kato joku jotain opettanut. Käytät pohjetta, niin nousee sen puolen etujalka kuopimaan. Mä oon tullut videolle, että Joo. kaikki on tallessa. Ei toikaan mun mielestä siellä mistään kahdesta luonnehäiriöstä kerro. Nyt se alkoi hengittää silleen Niin. raskaasti. Mutta se on toisaalta aivan hiessä. Sille on ratsastettu todennäköisesti sen viime syksyn jälkeen ollenkaan. Toi on niinku... Nyt meinasit keikata ylös. Edelleen musta tuntuu, että ei. Mustakin. Tämmönen on, niin En mä sinun tätä hevosta kyllä pitää. tää saa muuten pirun paljon lähteä hinnasta. Että... Ootaks mä tässä nyt niin kauan, että se rauhoittuu? En mä tiedä kannattaako, mutta tuntuu, että se olo käy vaan tukalammaksi mitä enemmän se seisoo. Se kerkiää aattelee kuinka hiessä ja väsynyt se on. No palkitseeks mä sitä sitten, jos mä tuun alas tästä, kun se temppuilee? Palkitsi. Eli mä siis odotan vaan. Ei kun sä laitat sen liikkeelle ja jätät ratsasta. En mä voi alkaa tappelemaan. Sä tappele käsi vaan eteenpäin sen verran, että se lähtee. Et vaadi, että se lähtee kuolaimilla eteenpäin, vaan vaadit, että se lähtee. Noin. Näkee siltä, kun sä haluat piittavasti. Se on kyllä kaikin puolin epämukava olo sillä hevosella. Mutta se ei näytä siltä, että se haluaisi jotain kettuillakseen. Se näyttää vaan just siltä, että sillä on niin kurja olo. Mietipä, kun sä pysäytät ötökkäaikaa hertahikisenä. Eihän sitä ei kukaan pidä hulluna, vaikka se käyttäytyy ihan suorastaan vaarallisestikin varmasti. Ja vähän sikaamaisesti. Niin. Silloin se ei kuuntele ihmistä senkään. Kauan me ollaan ratsastettu. No kohta vapautumaan 45 minuuttia. Ei varmaan ihan tuntia. No ei. Ei ehkä ihan. Nyt se pöhisee toi henki. Niin on. Se alkaa... 10-3, mä oon ollut 40. Nyt se vähän aikaisemmin. No kohta tunti. Sä levistä mitään. Kävelisit nyt tarpeen niin alasta. Niin meinaat sä hommat, että niinku itelles vai tuntikäyttöön? Molempia. Joo, se tuntikäyttö, jos se on vähän tommonen, niin... Vai se helpottaa, kun kunto paranee, se on vaan niin erikoinen toi se... Kaikki noi suitsien laitot ja muu. Niin. Mun mielestä tässä nyt kauhean hankalalta vaikutus. Tarvitsisi vaan pari kuukautta jotain kuntokuuria ja peruskoulutusta ja kaikkea semmoista, mitä